kaudella ja kaudakaarella. Semmoista maksiversiota sille, koska se kielen, missä kohtaa se kamera on vähän pölyisyys. Kielen pituus rajoittaa sitä, että millä tavalla sitä voi venyttää sitä kaaria ja mostokaaria ja sellaista. Tässä kävi sillä tavalla, että tää on liian lyhyt. Ja tää on liian lyhyt. Ja tää nousee asteen verran liikaa. Ja mä voin korjata sitä enää tässä vaiheessa takia sitä asiaa. Mutta niin, mä nyt yritän sillä tavalla, että mä piirrän mahdollisimman paljon. Varsinkin keskikohtia piirrän. Tähän tulee se kielen alkuvastakaari. Tähän mä saan sen kauan aikana. Mun on tarkoitus näyttää metodeja, mitä mä oon tässä elämän varrella asunut. Toi on mun mitta tossa, mun toi solmi. Ja mä suunnilleen katon, että se on tossa, mitä mä vedän tästä. Tällä ei tietysti mitään vasankoneita päästä rakentamaan. Se meni kuitenkin siihen liikkiin.